Terve, mä oon Ilpo Silvennoinen. Oon tällä hetkellä Lampolan Infran jätevesilaitoksen luona. Vähän käyn läpi, mitä tämä laitos täällä tekee ja miksi se on niin merkittävä laitos meille. Koska kaikki jätevedet, mitä Lampolan Infran alueella tulee, niin tulee tähän laitokseen. Ne ensin tulee tuossa portin luona olevalle kokoajakaivolle ja sieltä ne tulee suoraan tänne jätevesilaitokselle. Ihan kaikki se vesi, minkä te laitatte vessanpönttöön, lavuaariin, pesualtaaseen, suihkuun ja muut, ne kaikki vedet tulee tänne, koska ne täytyy puhdistaa niin, että ne voi olla riittävän puhtaat, jotta ne voi laskea sitten luontoon. Ne menee sitten tuonne jokea pitkin alas. Ja vaikuttaa siltä, että nyt osa asukkaista ei ymmärrä tätä tilannetta riittävän selkeästi, koska sinne on nyt laitettu sellaisia tavaroita ja sellaisia juttuja, jotka eivät sinne kuulu. Jos te kuvittelette tilanteen, että te heitätte vessanpöntöstä sellaista, mitä sinne ei kuulu, onko se sitten tupakkamälli tai kuukausiside tai kortsu tai käsien kotitalouspaperi, ne ei sinne kuulu. Ne eivät hajoa riittävästi, jotta niitä voitaisiin käsitellä täällä. Jos te kuvittelette, että okei, nyt mä heitän tämän sinne ja se on poissa minun silmistä, mutta se ei ole poissa meidän järjestelmästä, vaan ne tulee kaikki tänne. Ja ne sinne kuulumattomat aineet on aina ongelma meillä täällä. Ja käydään katsomassa, minkälainen tämä laitos on, niin että te pikkuhiljaa ymmärrätte tämän tilanteen. Ja mä nyt laitoin koneet pois päältä, muuten täällä ei niinku hirveästi kuulisi mitään. Mutta tämä ensimmäinen allas, mikä täällä on, niin tämä on tämmönen puskuriallas. Ja tämän idea on se, että silloin kun me tehdään muuta huoltotoimenpidettä täällä muualla, niin me voidaan koneet laittaa kiinni niin, että ei syötetä tuonne enää lisää jätteitä, vaan voidaan tehdä ne puhdistus ynnä muut toimet näissä muissa altaissa rauhassa. Nyt viime viikon loppuna maanantaina tämä allas oli ihan täynnä ja syy mitä varten se oli täynnä johtui siitä, että siellä oli sellaisia vieraita aineita, jotka oli tukkineet tämän putken, joka imee sieltä puskurialtaasta tavaran tähän altaaseen. Ja tästä altaasta, pienestä altaasta, kaikki vesi menee hajottajaan. Eli tämä laitos murskaa kaiken sen tavaran, mikä tuolta tulee. Totta kai siellä pitää ja on kiintoaineita, se mitä tuolta ulosteina tulee ihmisestä, ja vessapaperi. Vessapaperia sinne voi laittaa, koska se on tehty sellaiseksi, että se hajoaa, kun se menee veteen. Ja tämä murskaa sen kaiken ihan pieneksi hienoksi, niin että sitten nämä altaat, mitkä täällä on, pystyvät käsittelemään sen kokonaisuuden. Me käytetään Kemiran Pax 14 ainetta lisäten tähän isoon altaaseen, ja sen idea on puhtaasti se, että saadaan fosfori painumaan pohjaan, koska se on luonnolle haitallinen aine. Muuten tämä laitos toimii biologisesti, siellä on määrätyt bakteerit ja muut, jotka sitten hajottaa niitä muita aineita niin, että loppuun perin kun tuolta viimeisestä altaasta menee ulos, niin se olisi niin puhdasta, että se kelpaisi luontoon. Ja jos tänne tulee jotakin häiriöä, esimerkiksi sen takia, että pumppu ei toimi, kun sinne on tullut joku tuke, onko se sitten rätti tai muovinpalainen tai mikä tahansa, niin koko homma on sekaisin. Eli ehdottomasti nyt kiinnittäkää huomiota sille, mitä te sinne viemäriin laitatte. Itse asiassa sinne viemäriin ei kuulu edes rasvat. Jos teillä on esimerkiksi tonnikalapurkki, tonnikalat rasvassa, niin se rasva, mikä siellä sisällä on, se ei kuulu tuonne jätelaitokseen. Imeyttäkää se joko sanomalehtipaperiin, kotitalouspaperiin ja laittakaa se biojätteeseen. Se on erittäin hyvä biojäteaine
Ja Etelä-Karjalan jätehuoltohan tekee biojätteestä biokaasua, jolla muun muassa autot kulkee. Niin ne kuuluu sinne, ei tänne jätelaitokseen. Ja muistakaa, vain ja ainoastaan se, mitä luonnollisesti ihmiseltä tulee, ja vessapaperi. Käytännössä ei mitään. Välttäkää myös ruokajätteiden kaatamista tänne, koska siellä voi olla sellaisia kiintoaineita, jotka sitten eivät hajoakaan tuolla hajottamossa tai murskaajassa niin, että ne menis siitä läpi. Siellä on noin 5 millin reikiä, taitaa olla alle 5 millin reikiä, joista sitten tavara pitäisi päästä läpi kun ne on murskattu. Eli maanantaina minä puhistelin niitä reikiä, ja niitä kun on siellä tuhansia, niin siinä vaan menee niinku työtä. En ihan kaikkia saanut kuntoon, mutta jatketaan sitä hommaa. Olkaa nyt ihmiset, please, tarkkoja, mitä sinne viemäriin laitatte, ettei meillä ole ongelmaa sitten täällä jätevesilaitoksessa, koska jokainen ylimääräinen käynti, kun imuauto täällä käy, niin se maksaa. Ja mistä se raha saadaan? Teidän, meidän, kaikkien kukkarosta. Ei kukaan muu tule tänne niitä maksamaan, vaan se on sitten vesimaksussa, nostetaan niitä riittävästi niin, että varmasti riittää rahat. Ja miksi semmoinen ylimääräinen käynti yleensä tulee? Vain siinä takia, että joku on laittanut sinne viemäriin sellaista ainetta, sellaista tavaraa, sellaisen rätin tai mikä tahansa hanska on siellä, joka sitten tukkii täällä laitteet. Se on vaan näin yksinkertaista. Jos me oltaisiin kaupungissa, niin se on jonkun muu huolena, ei meidän. Mutta kun me ollaan nyt täällä, niin tämä on meidän yhteinen laitos. Ja sen takia kiinnittäkää huomiota, mitä sinne viemäriin laitatte. Kiitos teille. Kyllä me tästä pärjätään tämänkin kanssa. Ei muuta, moi!